All right, media info, Korisliiga, game, Tapiola Honka, Tampereen Pyrintö, 65-78, we have visiting team here. Tampereen Pyrintö, head coach Tero Hassinen, welcome, and Luka Sakoda. Luka, your general thoughts on the game you won. Yeah, I mean, it was a really difficult challenge. We knew coming in that they played very hard, pick up full court, try to speed us up, and they did a very good job in the first half. We kind of preached that in the second half when we weren't playing our best basketball, but we were right there, and our defense took us over the line in the end, the last end of the third quarter and fourth quarter. So, yeah, we try to hang our hat on that. How you see, obviously, a winning game? We can talk about your individual game, which was pretty good. How you see 19 points, 3 rebounds, 2 assists, yeah, pretty okay. Struggling a little bit at the beginning, just trying to find a rhythm, but thankfully the coach trusts me to keep going and try to make an impact. And luckily that down the stretch, last 5-6 minutes, I was able to get it going a little bit. But, I mean, everybody, Jordan had 11 rebounds, Topias 8. Everybody chipped in. Otto came off the bench and hit a big 3, the biggest 3 of the game, in my opinion. Yep. So, it was a full team. Total team effort. Thank you, Luka. Sitten Tero, hyvä voitto teille. 4 viimeisestä ottelusta 3 voittoa. Hyvä formi. Miten kommentoit, ja ehkä samalla myös teillä on ollut muutoksia, niin alkaako nyt ole paketti niin sanotusti kasassa? No joo, siinä oli aika monta. Niin oli, 3 kysymystä samaa. No joo, nyt peli kerralla tietysti, ja se, että nyt Honka vajavaisena tulee pelaa, niin mä nostan hattua vastustajalle, kuka noi suomalaiset, totta kai kaksi erittäin hyvää amerikkalaista pelaajaa, ja sitten mitä suomalaiset pistää itsensä likoon, niin se on, he antaa itselleen mahdollisuuden pelata voitosta näissä peleissä, ja sitä on kiva katsoa, mä olen onnellinen suomalaisen koripallon puolesta. Sitten meidän tekeminen, niin toi 2 vapaaheittoa koko pelissä ja 0 niistäkin sisään, ja nämähän tapahtui ensimmäisellä puoliskolla pelissä, ja me odotettiin, että virheitä tulee, ja se on ongelma, ja pitää korjata. Et kun me ajetaan kohti koriin, niin me emme voi olettaa, että tulee virheitä. Ja tää on jännä, koska mä toimin itse oikeutetusti tuomarina treeneissä, ja mä en nyt ihan hirveästi kyllä vihellä mitään. Joo. Jos ei ole niin kuin päätä pistetty poikki. Ja sitten me ollaan kuitenkin noin pehmeitä noissa viimeistelytilanteissa, niin se on harmi, mutta se mikä me pelasti, niin viimeinen 15 minuuttia meni 14.34 meille. Mutta se, että kyllähän Honka sai meidät ihan pois raiteelta, ettei menisi pallottamista actionista oikeastaan mitään saatu, vaan kyllä se meni sitten high ball screenin kautta tai kovien yksilösuoritusten kautta se meidän hyökkäämisen, että saatiin ne tarvittavat korit. Ja taas puolustuspäässä me oltiin ihan älyttömän onnekkaita, koska vastustella mitä 18 hyökkäyslöypalloa, ja siinä viimeisellä kympillä meni aika monta ohi niistä toisista yrityksistä. Onnekkaita oltiin, mutta onnekin pitää ansaita. Ja sitten yksi kysymys oli tämä, että onko paketti kasassa. Joo. Mä oon toivonut sitä jo pitkään, että se on kasassa. 3 pelaajaa lähtenyt meistä riippumattomista syistä, yksi minun päätöksellä, ja nyt toivottavasti ei tarvitse enää siihen ralliin lähteä, sanotaan näin, että se ei ole isointa herkkua tässä kauden aikana, ja plus se, että aina uutta jätkää saada sisään, ja nyt tietysti Ithan on persoonana hyvin avoin, sosiaalinen, että hänen ei tarvitse tämmöisiä käytännön asioita käydä läpi, että milloin ollaan hallilla ja miten tullaan hallille, vaan voidaan oikeasti puhua koripallosta. Siinä oli Rusbatchilla vai Rusbatchi, niin hyvä debyytti, 10 pinnaa, ei ole ikinä helppo tulla uuteen. Ei, hän on keskiviikkoaamuna 5.45 oli lentokone Helsinki-Vantaalla 9, hän oli aamulla treeneissä, ja siitä asti on painettu menee, ja kyllähän sanoi, että jalat on betonissa olisi, että, ja se tietenkin heittäjälle se on aika iso, että sun kroppa ei tunnu hyvältä, mutta kyllähän hänen niin kuin toi joukkueorientoituminen ja heittouhka on kyllä semmoinen, mikä varmasti auttaa taas meitä tietyllä tapaa hyökkäämisessä. Hyvä, kiitos Tero. Siinä tuli 3 kysymystä, pari vastausta ja pari vastausta kysymyksiin, mitä ei edes kysytä. Totaali paketti. Loistavaa. Kiitos. Hyvä kotimatka. Kiitos. Palaamme. Kiitos. Okay, next we have Tapiola Honka, Anthony Roberts and head coach Aapo Heinonen. Start with Anthony. A bit of struggle being the last 5 games, only 1 win, so how you get sort of back on track? Sticking true to what we do, we got our principles and values that we stick by, and I think after we tweak a couple things and go back in the lab and work on things that we need to work on, I think it all come together. Yep.
How would you comment your three-point percentage as a team? It's 13.6. It's seldom, nights like this. Yeah, no, I mean, it was a tough night shooting-wise, but these are shots that I see us make every day. Yes. Every practice, these shots are going in. I see everybody working on the game. I trust all my teammates that they're going to fall. Yep. So to that, I just did. We got to keep shooting. Yep. In the long run, you will drop the numbers play out. Yes. Mm-hmm. Okay, thank you, Anthony. Siirrytään sitten AK. Ikävä tappio, varmaan 3 pisteen heitot siellä oli 3, 4, 5, 6 ihan vapaata. Niistä pari sisään, niin oltaisiin taisteltu voitosta. Se on ihan fakta, mutta tänään ei ollut se päivä. Miten muuten joukkueessa on aikamoinen loukkaantumissuma, kuten Tero Hassinen Pyrinöltä totesikin, niin hyvä taistelu tuolla materiaalilla, mitä on nyt ikään kuin jäljellä. Eli se ei ole se millä ajateltiin nyt pelata, niin mitään keneltäkään pois ottamatta, niin milloin nähdään Tapiola Honka täydellä vahvuudella taas kentällä? Sitä on mahdoton sanoa, milloin nähdään täydellä vahvuudella, mutta toivottavasti saataisiin tänne meidän takakentälle vähän lisää tällä hetkellä. Joukkue on oikeastaan rakennettukin niin, että sen pitäisi pystyä kestämään muutama loukkaantuminen, mutta nyt meidän niin kuin takamiehet joutuu pelaamaan aivan liian isoin minuutteja, joka näkyy sitten tietysti niin kuin suorittamisessa. Et ei meidän Temmolla 33,5 minuuttia on aivan liikaa, ja sitä ei pitäisi niin kuin joutua kenenkään pelaamaan. Sitten se tietysti näkyy positiivista, että tällaisessakin loukkaantumissumassa ja muussa, niin me pystytään pitämään vastustajan 78 tänään, että annetaan itsellemme mahdollisuus voittaa tänään ja vaan pystytty käyttämään sitä. All right, eteenpäin ensi viikolla 2 matsia niistä, miltä näyttää. Joo. Ensimmäinen on heti tiistaina Nokialla, vastassa ei enempää eikä vähempää kuin viime kauden Suomen mestari ja perjantaina paikallisderby Tapiolassa Helsinki Seagulls. Totta kai, mielenkiintoinen viikko edessä. Niin kuin sanoit, Nokia on pikkuhiljaa omia alkuhaasteidensa jälkeen parantanut omaa pelaamista ja Seagulls on tietysti Seagulls. Siitä saadaan varmasti 2 hyvää ottelua. Ihan varmasti. Palataan ensi viikolla. Kiitos, Aapo. Kiitos.